Aloitetaan Kärpät Saipa-ottelun lehdistötilaisuus. Saipan päävalmentaja Tero Lehterä, paljon oli vauhtia ja vaarallisia tilanteita, mutta tänään Kärpät oli maalien valossa vahvempi. Oli ja oli muutenkin, että oli siellä ainakin tuon verran, mitä taulullakin näkyy, niin oli tänään tasoero. Mutta niin absurdilta kuin se kuulostaa, niin oltiin parempi tänään kuin eilen. Tietysti niin laiha lohtu, mutta tänään oli kovin mittari mun mielestä, mitä tällä hetkellä tästä liigasta löytyy. Ei riittänyt tänään tehdä kovasti töitä, että mahdollisesti keväällä sitten riittäisi, mutta tällä hetkellä niin tämä on se tilanne, missä on tasoero tämän verran. Selvä juttu. Kärppävalmentaja Mikko Manner onnittelut 10. perättäisestä 3 pisteen voitosta liigassa. 6 maalia tänään tehtynä jälleen. Mikä fiilinki pelin jälkeen? No aina kun voitat jääkiekkopelin, niin fiilinki on totta kai hyvä ja kunnioitus aina vastustajaa kohtaan erittäin suuri. Ja on pienestä kiinni voitot ja tappiot ja meillä tuli semmoinen ketsuppipulloefekti tässä pelissä. Radek Koplicekin niin kuin, vähän niin kuin synonyyminä hänen sille tekemiselle, että eka tyhjästä maalista tolppaa ja sitten tekee 2 maalia ja siihen peli sitten loppujen lopuksi ratkesi. Että siihen asti oli kovaa taistelua ja me kumminkin oltiin. On niin kuin ylpeä jokaista pelaajasta, että semmoinen niin kuin asenne ja taistelu ja liike ja sellainen oli niin kuin alusta asti mukana, mutta sitten se tarvii aina tuurin sen maalin tekemisen ja sitä kautta flow-tilan saamisen ja sitten taas vastustajalla samalla lailla kuin meillä niin pitkä viikko takana, niin ehkä rupesi siinä lopussa sitten tällä kertaa usko loppumaan. Kyllä tiedettiin heidän eilinen nousu Vaasassa ja Saipa erittäin vaarallinen joukko ja loistavia niin kuin erikoistilannepelaajia, aloituksia ja tommosia, niin piti koko ajan olla skarppina, mutta tällä kertaa oltiin parempia ja oma joukkue kyllä jokaisesta jäsenestä tosi ylpeä. Kiitos. Niin, syntymäpäiväsankari Radek Koplicek, jolle annoit vastuuta tuossa huikeassa jännitysnäytelmässä viime keskiviikkona CHL-pelissä HK Mountfieldia vastaan. Hän kuittasi siellä sen pelin isiensä mailla ja nyt sitten pamahti synttäreittensä kunniaksi tuollaiseen liekkiin, että hyvää peliä hän on pelannut, mutta nyt tuli tehoja. Niin, Radek on tehnyt todella kovaa töitä ja luistellut paljon ja ei ole saanut maaleja. Ja niin kuin tiedätte, nuo pelaajat, nuoret ja vanhemmatkin, ne elää niistä maaleista. Ja varsinkin tuommoinen tsekkiläinen tulinen kaveri, joka äkkiä sitten rupeaa murjottaa, jos ei tule maaleja. Ei ymmärrä sitä, että me coachit arvostetaan paljon muitakin asioita. Ja nyt hän sai sitten palkinnot, tosi iloinen hänen puolestaan. Tero Lehterä, vielä sellainen kysymys. Teillä Saipassa Tuomenoksa tekee erittäin hyvää työtä joukkueen rakentamisessa yhteistyössä varmasti teidän kanssa. Mistä se johtuu, että vuodesta toiseen ei niin nimekkäitä ulkomaalaispelaajia, mutta kuitenkin, jotka nousevat tällaisten parrasvaloihin ja moni on lähtenyt teiltäkin isompiin kaukaloihin? No, mä en osaa historiasta sanoa sen kummempaa, tiedä vaan tämän hetkisen tilanteen ja tosiaan Anan kanssa tehdään aika paljon yhteistyötä, että Analla on linkit tiettyihin paikkoihin, mulla on linkit tiettyihin paikkoihin ja autetaan toisiaan, me tehdään yhteistyössä nimenomaan just sitä varten, että lopputulos olisi mahdollisimman hyvä ja ollaan onnistuttu viime vuonna, mun mielestä ollaan onnistuttu tänäkin vuonna erittäin hyvin, mutta pitää muistaa, että meidän joukkueessa on muitakin pelaajia ja heidän pitää kasvaa, jos me mielletään menestyä ja se on kovaa hommaa, että ei auta mitään muuta kuin vetää hallarit päälle ja luottaa siihen, että työ palkitsee, niin kuin tänään Koblicekin, niin työ palkitsee myöskin meidät sitten tämän kauden aikana.